Virttaa. Tekevien ihmisten kylä Varsinais-Suomen ja Satakunnan rajalla, joka on koti tällä hetkellä noin 470 asukkaalle. Tänne on hyvä juurtua. Täällä on hyvä kasvaa, leikkiä, kehittyä ja oppia. Oman kylän koulu täytti juuri 140 vuotta. Luokkia on ensi syksynä 1–4. Kaikille on tilaa, kaikki huomataan ja ketään ei jätetä ulkopuolelle. Perinteiden ja luonnon arvostus näkyvät kylän kasvoissa. Elämälle on tilaa erittäin kohtuullisin kustannuksin. Virttaan S-kauppa on legendaarinen kyläkauppa. Pisteytymispaikka kaiken ikäisille. Ja kauppias itse on tietenkin vertaansa vailla. Kylässä on vapautta harrastaa. Ja edullista yrittää. Virttaan kirkko löytyy kylän sydämestä, aivan koulun vierestä. Se on rakennettu 1845, pääosin kyläläisten talkootyönä, tietenkin. Ja sen kauneus puhuttelee sielua ja sydäntä. Virttaankankaan läpi kulkee retkeilijöiden ja hiihtäjien salainen aare, Pikkulapin harjureitti, jonka syleilystä nousee kuin varkain Alastaro-golfin jokaisään golfkenttä, Suomen pisimmäksi mitattu. Yöpyjiä palvelee Harjun mökkikylä ja vauhdin tunnelmaa tarjoaa halki Suomen tunnettu Alastaron moottoriurheilukeskus. Kesä on kylätapahtumien ja iloisten kohtaamisten aikaa. Täällä kaikki ovat kotona. Tervetuloa Virttaalle!